Nimi on Antti Kukkonen, filosofian opiskelija. Olen tullut tänne seuraamaan katuteatteria ja vertaamaan viime vuodelta kokemuksia, miltä tilanne näyttää. Viime vuonna tämä mielenosoitus oli huomattavasti sikäli radikaalimpi, että koko tämä keskeinen idea oli se, että kun ihmiset meni taksilla sisään, ne taksit pysäytettiin. Ja tavallaan kutsu vieraat sai kulkea sen kansanjoukon läpi, joka mun mielestä oli symbolisena eleenä sekä tärkeää, että sanotaanko jopa tuettava. Että poliisi itse oli eristänyt mellakaidalle ja tällaisen pointtiin, että ne taksit ei olisi voineet mennä sinne presidentin linnan alueelle, koska poliisi oli pysäyttänyt ne. Silloin jopa poliisi velvoitti ihmiset tulemaan ulos niistä taksista kävelemään läpi. Me mitataan sitä kehitystä, mihin yhteiskunta on kehittynyt, ja näyttää siltä, että mielenosoittajilla on kovin eri näkökulma siitä, että kukoistaako Suomi yhä enemmän, niin kuin Esa Saarinen sanoisi. Ja näyttää siltä, että niillä, jotka on linnan sisällä ja linnan ulkopuolella, on hyvin erilainen näkökulma tästä. Ja mitkä on ne mittarit, millä yhteiskunnan kehitystä mitataan, onko se kilpailukyky, onko se mikä muu tahansa. No siis pääkohtahan tässä on just se, että niinku tänä päivänähän ei ole niinku millään tavalla oikeutettua noilla päättäjillä juhlia tuolla linnassa. Kun sitähän niin kuin tavallaan, kun juhlitaan itsenäisyyspäivää, niin ei suinkaan juhlita tolla porukalla niin sitä itsenäisyyttä, vaan siellä enemmänkin juhlitaan sitä, että hei, me ollaan hyviä tyyliin. Päättäjät, jotka on kokoontunut tuonne linnaan, on sitä mieltä, että asiat on Suomessa hyvin ja kannattaa juhlia ja olla hirmu tyytyväinen, että taas on 1 vuosi pulkassa, mutta käytännössä mitä niin kuin tilastot ja kaikki niin kuin ihan ihmisten reaali elämä näyttää, niin asiat menee vaan koko ajan huonompaan suuntaan. Pelkästään se, että mielenosoitus on olemassa, siis sitä ei kukaan voi tehdä tyhjäksi. TV-uutiset sen tekee tyhjäksi, oli pientä kähäkkää, vaikka todellisuus olisi jotain muuta. Mutta pelkästään se, että on mielenosoitusta ja niitä on paljon, niin kyllähän se kertoo jo jotain. Niin kuin näkökulma siitä, että Suomessa kukoistetaan yhä paremmin, niin silloinhan joudutaan selittämään mielenosoittajien toimenpideet niin kuin päihdeaineiden tuloksena tai satunnaisena hulluutena. Mutta siihen on varmaan vaikea lähteä, ja mä ikään kuin haastan nämä ihmiset, jotka ovat juhlimassa yhä kukoistavampaa Suomea selittämään nämä mielenosoitukset. Luokas sota! Luokas sota! Luokas sota! Luokas sota! Luokas sota! On olemassa tällaisia perinteisiä mielenosoituksia, joille voidaan hakea se lupa. Ja sitten on taas toisaalta näitä tottelemattomien metodeita, joihin kuuluu myös nämä samparyhmät, sitten toi poliisiketjun vastaan työntäminen, jotka sinänsä mun mielestä ei ole mitenkään äärettömän väkivaltaisia tai muuta, mutta niillä niinku saadaan rikottua se kaava, mikä aikaisemmin on ollut, että mennään vaan ja kävellään hiljaa rauhallisesti kyltit kädessä. Sitähän ei missään muualla Euroopassa tapahdu. Et nyt viimeksi oli just Espanjassa tuossa kesällä aika monessakin miekkarissa, niin siellä on kyllä niin kuin sanotaan 100-0 tilanne meihin verrattuna tuossa mielenosoittamisessa. Et siellä ei poliiseja ole missään ja siellä on niin kuin todella hyvä meininki ja niin kuin ei tule ollenkaan sellainen olo, että tämä homma seisoo. Koko ajan tapahtuu. Kun täällä ei ole ikinä ollut sellaista mielenosoituskulttuuria, niin siinähän tulee just tämä, että silloin kun heti kun jotain tapahtuu, niin sitä pidetään provokaationa, mitä se ei välttämättä ollenkaan ole. Mun mielestä yleensä poliisi on käyttäytynyt aika asiallisesti. Viime vuonna oli tämä, että kun käytettiin hevosia, niin se on tietenkin aina tosi arveluttavaa, että siinä voi käydä tosi huonosti. Että on joskus itsekin Göteborgissa ollut vähällä jäädä hevosen alle, ettei siinä niinku oikeastaan muuta auttanut kuin hypätä sivuun ja toivoa, että pääsee alta pois ennen kuin ne ratsastaa suoraan yli. Idea on se, että jos mielenosoitus toimii, niin se toimii sen väkimäärän pohjalta sikäli, että jos mielenosoitus on sijoittunut johonkin, niin poliisin pitää ajaa ne pois. Ja kun väkimäärä on tarpeeksi suuri, niin silloin sä voit pysyä passiivisena. Jos väkimäärä näin pieni, niin tehdään aktiivisia hyökkäyksiä, jolloin sä aktiivisesti niin kuin väkivaltaisesti hyökkäät tonne. Jos mielenosoittajien määrä on suuri, niin periaatteessa se demokratiassa massan määrä tarkoittaa jotain sinänsä. Siis ikään kuin kvantiteetista tulee kvaliteettia, niin kuin Hegel aikanaan sanoi. Ja sehän näiden mielenosoitus tarkoitus on, mutta en lähde moittimaan tämän hetken mielenosoittajia millään tavalla. Erästä poliisia moitin, joka löi pampulla mielenosoittaja, joka ainoastaan seisoi heidän tiellään kadulla. Siis poliisi ei voinut kiertää sitä, vaan löi pampulla.
Ja poliisia on mahdoton identifioida, koska kaikki näyttävät aika paljon samanlaiselta. Kypärän numero on 84, mutta jos tuntomerkit olivat kypärän numero 84, joka sopii 50 poliisiin, pituus 182 senttiä, joka sopii 100 poliisiin, ja poskiluiden muoto, joka sopii tyypilliseen suomalaisukrilaiseen rotupiirteisiin, niin tästä on hyvin vaikea tehdä rikosilmoitusta huomenna, vaikka näin mua kehotettiin tekemään. Tosin yksi poliisi myönsi, että he eivät ole lain yläpuolella, että tämä tapahtuma olisi väärin. Toiset viittasivat siihen, että kyllä se nyt on ymmärrettävää, että pikkusen suututtaa. Tavallaan he ovat lain yläpuolella, heitä ei pysty identifioimaan, ei autojen numeron perusteella, ei nimilappujen perusteella. Mutta miten mahdollistaa ikään kuin kasvoton väkivalta? Ja kuten kuvaaja voi huomata, mulla on aikaisemmin tämän Soinin kalustepipo, jota pidin päässäni. Poliisi huomatte minulle, että kun sitä hakataan, niin eihän teitäkään tunnista. No, nyt voin sanoa ihan yksinkertaisesti argumenttina, että vaikka käytte kameranne kanssa 2 tuntia pyörimässä tuossa yleisön keskellä, ette löydä yhtään toista Soinin kalustepipoa. Mutta se, että voi pahoinpidellä toisen ihmisen ja säilyä tuntemattomuuden roolissa, siis kypärässä 84, tarkoittaa sitä, että joukkoa 84 moititaan. Joukko 84 moittii sisäisesti sitä tyyppiä, joka on sen tehnyt. Mutta minkälainen yhteiskunta tämä sallii, niin se on aika pelottavaa. Vittu, kiitos poliiseille! Voisin lähettää, että olen teihin erittäin pettynyt. Välillä se on onnistunut muutaman kerran sanomaan jotain räväkkääkin, mutta siihen se on sitten jäänytkin turhaan henkseleiden paukuttelemiseen. Että kyllähän niinku kuitenkin ottaa huomioon, että demarit on tänä päivänä Suomen niinku valtapuolue kaikesta huolimatta. Niin kyllä niinku presidentillä, joka tietenkin symbolisesti on luopunut nyt puoluekirjastaan eikä ole enää puolueen jäsen niin kuin tapana on, mutta joka tapauksessa, niin olisi taustatukea tehdä niinku vähän enemmänkin lausuntoja ja puuttua politiikkaan. Ihan siis niinku, silleen olla niinku maan äiti, jos näin halutaan sanoa. Mutta sellaiseen se ei ole halunnut lähteä, vaan nimenomaan olla mahdollisimman korrekti ja pidättyväinen. Niinku, pitää status quota yllä. Ja siihen mä en ole tyytyväinen. Pitäkää linnanne! Pitäkää linnanne! Pitäkää linnanne! Idea nyt tietysti se on se, että miten me selitetään se asia, että varallisuutta on enemmän kuin koskaan, mutta toisaalta hyvinvointia on vähemmän jaettavissa kuin koskaan. No se kansainvälisellä kilpailukyvyllä tai tarpeella tukea huippuosaajia. Tämä ristiriita on se, jonka selityksiin en ole tyytynyt. Siis selityksen niiden ihmisten tasolta, jotka niin kuin edustavat keskimääräisessä linnassa olijoita. Ja tämän ristiriidan selitykset olivat parempia niiden ihmisten taholla, jotka olivat linnan ulkopuolella. Kädestä suuhun, ei liksarilla muuhun! Kädestä suuhun, ei liksarilla muuhun! Ei